suomalaiset joutuisivat vielä maksamaan Euroopan pankkeja, esimerkiksi saksalaispankkien huonoista sijoituksista. Joo, se, tähän on se, että Suomi on ollut Saksan linjoilla, jos katsoo ulkomaalaisia lehtiä, niin näyttää siltä, että Saksa ja Ranska on taas kerran ollut selvästi eri polulla. Saksa pyrkii siihen, että kukin valtio hoitaa omat pankkinsa, ja Ranska puhuu jatkuvasti siitä, että tulisi sellainen yhteinen iso eurooppalainen rahasto, josta sitten hoidettaisiin kriisipankit tässä pankkiunionin yhteydessä. Semmoinen suuri rahastohan olisi, voisi sanoa tietysti mielessä talousteoriassa, niin sellainen meillä pitäisi olla, jos nyt ihan unohtaa nämä kansallisvaltiot, niin sellainen meillä nimenomaan pitäisi olla, sillä erotettaisiin, että sillä me tehtäisiin ero pankkisektorin ja sen valtion talouden välille. Sellaiseen meidän olisi pitänyt pyrkiä, mutta sitten on tämä poliittinen realiteetti, että me ei kuitenkaan sitten Suomessakaan hyväksytä sitä, että meikäläiset pankit joutuisi vastaamaan tai puhumattakaan suomalaisesta veronmaksajasta siitä, että jouduttaisiin vastaamaan suoraan joku vaikka nyt sitten italialaisen tai espanjalaisen pankin huonosta menestyksestä. EKP aloitti stressitestien uusimman kierroksen jo loppuvuodesta. Valmista pitäisi olla ensi vuoden aikana. Testit tehdään ainakin 128 suurimmalle pankille. Miksi tämän stressitestikierroksen pitäisi olla erilainen kuin aiempia? Se iso, että nyt tehdään se vakavasti, nythän kolme kertaa ollaan tehty. Kyllä se sinänsä ollaan niin kuin yritetty tehdä mahdollisimman vakavasti, mutta siinä on jouduttu sitten tukeutumaan kunkin kansallisen finanssivalvonnan, pankkivalvojan arvioon. Ja viimeksi stressitestit tehtiin, ne tehtiin ihan varmaan hyvässä tarkoituksessa ja yritettiin ihan hyvää, mutta nehän ajautui kiville sitten viimeistään siinä vaiheessa, kun stressitestit tuli ulos. Tämä on 2 vuotta sitten keväällä 2012 kerrottiin, että kaikki hommat on kunnossa. Tuli toukokuu ja Espanjasta kerrottiin, että 100 miljardia uupuu ja pakko maksaa. Ellei että maksaa, niin Espanjan pankkisektori ajautuu ongelmiin ja se vie koko Euroopan talouden ja pankkisektorin konkurssiin. Ja sitten ei ole mitään muuta mahdollisuutta kuin maksaa. Nyt tämä tehdään ikään kuin tosissaan, niin sitten tässä on iso ero, että nyt Euroopan keskuspankki ottaa isoa roolia pankkivalvonnassa ja se tulee tehneeksi silloin tavallaan oma arvovaltansa pelissä. Onko se hyvä asia vai huono asia, että Euroopan keskuspankki ajautuu tämmöiseen rooliin? Voisi ajatella, että yksi periaate voisi olla se, että Euroopan keskuspankki saisi olla aika syrjässä tämmöisistä asioista, mutta nyt se on tavallaan sitten langennut sille tämä rooli. Jää nähtäväksi paljon, kun sitten pääomia pankeilta, lisäpääomitusta näiden laskelmien perusteella edellytetään. Niin, se on olennaista, mitä sieltä paljastuu. Mitä te itse odotatte? No markkina-arvio, että sen investointipankit on ulkomailla laskenut niitä, se ei mitenkään yksilitteistä, mihin asti se ima ylipäätään asetetaan, mutta on puhuttu, että 60 miljardia ehkä tarvittaisiin lisäpääomitusta. Mistä kaikki on se 60 miljardia tai 70 miljardia, sillä on sinänsä merkitystä. Itse oletan, että on samalla tavalla kuin viimeksi. Silloinhan puhuttiin reilusta 100 miljardista, kerrottiin, että lisäpääomitusta tarvittaisiin, jotta sitten homma pystyy jatkumaan. Todennäköisesti käy niin kuin silloinkin, ei pankkien omistajat ole valmiit laittamaan rahaa pankkisektoriin lisää. Pankit ratkaisevat tämän ongelman kutistamalla toimintaansa. Ja nyt on iso asia ymmärtää se, että lisäämällä sitä erilaista regulaatiota, lisäämällä erilaisia pääomavaatimuksia, jotka nyt on katsottu, että ne on hyviä. Ja niin omat perusteensa onkin näin, totta kai tehdä, ettei jäädytä samanlaiseen kriisin 2008-2009. Niin silloin kustannuksensa, ja se näkyy reaalitaloudessa. Tällä hetkellä jo me tiedetään, että Etelä-Euroopassa pankit merkittävästi vähentävät lainanantoansa, johtaa siihen taas, että yritykset eivät siis saa rahaa, eivätkä pysty rahoittamaan edes entisen tasoista toimintaa, eli reaalitalous kutistuu. Ja kuinka kestävä tietämä on? No, taloushan voi kutistua vaikka kuinka pitkään. Kiusallisen paljon Etelä-Euroopassa on samanlaisia merkkejä taloudessa kuin oli Japanissa 20 vuotta sitten. Ja nyt jos katsotaan Japania, joka totta kai on tyystin erilainen valtio kulttuuriltaan, talousrakenteeltaan, niin niistä kaikki. Japanissa on 20 vuotta koettu ei-talouskasvua aika, deflaatioaikaa. Etelä-Euroopassa on paljon merkkejä siitä, että ollaan samanlaisen polun alussa. Ja Suomessa me voidaan sanoa, että meillähän pankki
yhteiskuntasektori on sinänsä hyvällä tasolla. Sinnekin tulee lisää kustannuksia, mutta se pystyy se varmasti kattamaan. Se ei tule kasvattamaan toimintaansa. Suomen talous on pieni avomarkkinan talous, ja meidän hyvinvointi perustuu siihen, että miten meidän vientisektori menestyy. Merkittävä vientisektori totta kai on Eurooppa, vientialueen Eurooppa. Jos Euroopassa talous ei kasva, niin meidänkään talous ei kasva. Eli sillä on myös vaikutuksia meidän reaalitalouteen. Ja Japanilla nyt tuli positiivisia lukuja eilen talouden kasvusta, mutta se tulee aika voimakkailla keinoilla, Abenomics, eli tällainen voimakas elvytysohjelma. Japanin elvytys saadakseen mittakaavaa siihen, että mitä he kokevat. Hehän itsekin ovat tunnustaneet, että he eivät tiedä, mihin tämä johtaa. Mutta on 20 vuotta kärvistelleet, ja viime keväänä he lanseerasi ohjelman, joka on volyymiltaan tuplasti se, mitä Yhdysvalloissa tehdään suhteessa bruttokansantuotteeseen. Siellä elvytetään nyt kaksin käsin. Johtaako se hyperinflaation, johtaako se mihin tahansa, kukaan ei tiedä, mutta he kokeilevat, koska he katsovat, että tätä kärvistelyä on riittävästi koettu. Tuossa edellisessä keskustelussa Sami Sillanpää, ulkomaantoimittaja, toi esiin, että kaikesta huolimatta tänä vuonna on nähty, että jollain tasolla Eurooppa kuitenkin toimii, niin jos ajatellaan tuota Japania kuitenkin esimerkkinä tai vertailumaana, niin mitä Eurooppa